toimii hyvin. Tehdään tämmöisellä kuukausisysteemillä. No niin, täällä ollaan maatalousnäyttelyssä. Meillä on näytillä 5-kilowattinen siirrettävä Suomen suurin aurinkosähköjärjestelmä. Tämmöisen järjestelmän kokonaispinta-ala on noin 34. Laitteiston kokonaishinta pyörii noin suurin piirtein asennettuna avaimet käteen noin 3 €, pikkusen alle 3 € per watti. Tuolla ulkona on 5 kilowattia aurinkopaneeleita, josta 1,5 kilowattia on kytketty tähän verkkoinverteriin. Verkkoinverterin tehtävä on muuttaa aurinkosähkö verkkosähköksi. Perinteinen paras koko tuommoisen omakotitalon aurinkosähköjärjestelmään on noin 2-3 kilowattia, eli pyritään tuottamaan vain sen määrän sähköä, mitä siellä kulutetaan. Laitteistoja voidaan räätälöidä koon, tehon, kaiken mukaan, että periaatteessa jokainen järjestelmä, mitä me toimitetaan ja myydään, niin ne on räätälöity asiakkaan toiveiden mukaan. Meidät löytää osoitteesta www.eurosolar.fi. Ota yhteyttä, teemme tarjouksen juuri sinulle.